Jotta tämä kalusto olisi hyvin näkyvillä, se on tietysti meidän kaikkien etu, ja ihmiset pääsivät ihan rauhassa tutustumaan ja haastattelemaan teitä, niin tällaisen pyynnön kilpailujärjestäjä ja moottorikello tässä esittää, että niitä henkilöautoja käytiin tuonne puistokäytäville. Siinä Ruusenaan vieressään on oikein iso parkkipaikka. Sellaisia kuljetusautoja, joita ei myöskään täällä tarvita, niin voitaisiin sitten siirtää, saataisiin tähän varikolle tilaa, väljyyttä, hyvän näköistä katseltavaahan täällä toki on tälle pystyä näyttämään sitten tämä viimeisen päälle oleva varikko. Siis tällainen pyyntö, että ne henkilöautot ja niitä kuljetusautoja, joita ei tarvita itse kilpailutapahtumaan, siirrettäisiin tästä varikolta pois. Kiitoksia. Så nu går det bra med en linje alltihop. Jag fick flytta över motorn och växellådan. Jo. Stopp! Hej, är du här och spökar också? Tjena sötno. Åh vad jag vill. Joo, korjataan vaan tässä. Rossikyölän merkitty vakiinpidessä. Meillä on vesineuvon näytämerkkejä. Mä löytän ne, mutta siellä pieniä. Antiin Mooses mun ei meidän ole mitään. On hieno printti siitä. Hieno katsotaan, että rauhat ollaan kevennetty, ollaan koralla. Nää on täällä näitä terveydenhuolto muuten. No meillä ei ollut mitään. Hampaat kaikki suussa. Joo.
Konetarkastus suoritetaan 2 osasta siten, että nuo jo aiemmin pyynnikin osallistuneet ajajien pyörät katsastetaan tässä huoltorakennuksen edessä. Näissä pyörissähän on keltaiset numerokilvet ja Mä oon kokeillut sitä edes käynnissä. Sillä Pekka pitäisi ajaa. Ja vielä kerran, jos sellaisia kilpailijoita, ne kilpailijat, jotka eivät ole käyneet ilmoittautumassa tässä portilla olevassa asuntovaunussa, olkaapa hyvä, käykää ilmoittautumassa. Sitten kilpailijat, jotka eivät vielä ole ilmoittautuneet kilpailuun, olkaa hyvä, käykää tuossa 71. Kahtena ensimmäisenä vuotenahan kilpailun lähtöpaikka oli näkötorni, mutta sitten, ja kilpailua ettiin keväällä, mutta sitten jo vuonna 1934 siirryttiin tuonne Termopyleen kentälle, johon lähtöpaikka sitten lopullisesti jäi. Ja kilpailu. Eikö minä silloin armeijassa? Niin minä menin kouluun. Tällä pyörällä on Tamperelaisessa ja myöskään Hilväristön maantieksä kovaa kyytiä. Ja täällä on ihan hyvää tilaa. Täällä keskustelee tuon legendaarisen Pelle Fröderin kanssa. Pelle Fröderihän voittaja tuolloin vuonna 1952. Ja pojat, olkaapa hyvät, tuokaa pyöriä tähän katsomukseen aikataulusta. Tavankaiset kaverit, jotka ovat ajatelleet nuo mustat numerot ja näitä henkilöitä heidän pyöriään tähän katsastukseen tuoda. Ja tässä on ihan hyvä esimerkki siitä. Vilautatko vähän hiukan sitä keltaista numeroa, mikä sulla on siinä kädessä tänne kuuluttajaan päin. Se on, mikä se sitten onkaan, se on joku 50, se on. Se on 58. 58 on numero ja 58 ei tässä lähtöluettelo. Ja tämähän hän oli tietysti Olli Riekki, joka oli pyynnikin kävijä AIS R7 350 kuutioinen jo vuodelta 50. Olli Riekkihän kiersi monta kertaa pyynnikin. Ja Aimo Heinonen Ducati 450 Töyksimannen ja osallistunut tänne pyynnikin ajoon vuonna 1971. Ja täällä on edelleen hyvää tilaa täällä katsastuspukilla niille ajajille, joilla on nuo keltaiset selkänumerot, ja ne ajaa. Pietarsaaresta, se on 125-kuutioinen puupyörä, itävaltalainen ja
sen vuosimalli on 51. Ja tässä on tietysti Jouko Ryhänen, Yamaha 350 ja vuodelta 72. Ja tuossa tämän huoltorakennuksen seinustavahan on Jokke Ryhäsen oma osasto. Siinä on nahkapukua ja olkaapa hyvä, katsokaa siitä tästä huoltorakennuksen etuseinän. Jokke Ryhänen tulee suoraan Hämeenlinnasta. Ja olkaapa hyvä, seuraava pyörä tulee siitä lavalle ja siinä on tietysti Lehtinen. Useita kertoja Pyynikin ajoon ja tietysti moneen muuhun eri tapahtumaan myös täällä Suomessa. Ja teille arvoisa yleisö vielä tiedoksi, ja tämä on Jarkko Saarisen entinen pyörä. Ja Markku Niskanen Äänekoskelta pulttaako TSS 250 vuosimallia 68. Ja numero 77 Erkki Välimäki Ducati 456 vuosimallia 70. Erkki Välimäki tulee Kuusasta, osallistunut Pyynikin ajoon useita kertoja.
67 on Matti Salonen. Tässä ohjelmalehtisessä, kun nämä eivät ole numerojärjestyksen, niin tietysti tämmöinen hiljastoinen kuuluttaja joutuu aika lailla vaksua nippua. Eli Matti Salosella on Pyynikinä jo voittoa eniten. Matti Salonen on voittanut 6 kertaa Pyynikillä. Matin pyörä oli tuossa Yamaha 305-kuutioinen, vuosimallia 67 ja Matti Turi näkyy täältä jonkun kainalon kolon takaa. Ja sitten Pertti Salonen on numero 69 ja se on PUK TT 125-kuutioinen ja vuodelta 67. Ja Perttikin tulee sieltä kuuluisasta Turun moottorikerhosta. Vainion Timo on Oriveden miehiä ihan tuosta naapurista. Ja se sopii TR2 350 Yamaha Uosilantie Orivesi. Ja suoraan sieltä tänne Pyynikille. Ja sitten tulee 74, siellä jo vilahtaa Tapani Peltonen Jämsästä, Yamaha TR3, 350-kuutioinen ja vuosimallia 71. Ja juuri nousee tuosta Peltosen Tapanin pyörä 70. Sitten on tulossa kuuluisa jääkiekkoilija Oka ja Lasse Oksanen on sieltä tulossa. Lasse Oksanen muistamme legendaarisena Ilveksen kiekkoilijana ja sitten vieraili tuolla Italiassakin Val Cardenassa ja on jossain maratontaulukon kärkimiehiä. Mutta siinä on nyt Korhosen Pena. Korhosen Pena kuitenkin lavalla. Konneveden miehiä aina ja loppuun asti. Yamaha TD2 250 kuutiosenttimetriä vuodelta 71. Ja Penahan on osallistunut tänne vuonna 69, 70, 71 ja voitto tuli vuonna 69 250 kuutioita. Esko Lahti, kuten me kaikki muistamme, oli näitä legendaarisia TT-ratojen kiertäjiä. Esko Lahtihan ajaa tänä vuonna täällä Pyynikillä numerolla 64 ja Eskolla on tuo Salosen Pentin pyörä, Yamaha 500 kuutioinen on ja mallia 65. Sitten kun katsoo vuoden kuten nyt, niin sitten kai elee. Kaikki valot. On ne varmaan 18. Meillä on pinnapaikka. Kummallisuus, joka urheilussa usein on. Nyt konetarkastaja näyttää omaa pyöräänsä. Olli Lehtisen Ducatin 150-kuutioinen vuodelta 72. Eli Mettälä pyörä osallistunut 55, 57, 64, 65, 66, 67, 68. Siis Olli Lehtinen tänne Pyynikin ajo. Olli Lehtinen on näitä Tampereen poikia. Olli Lehtinen vietti parhaimmat aikansa tietysti tuossa naapurissa Tampereen Tekussa, tullut tämän kanssa silloin samaan aikaan ja ei ole vielä viinapyöräisiä, tulee vielä 541, se näyttää olevan AIS, R7 ja se on Kulomäkisen Veikon pyörä.
Tampereen kenties kuuluisempia miehiä. Savikiekkomies Koskisen Unssi, jolla vielä tällä hetkelläkin on tuo Satakunnan kadun ennätys. Satakunnan kadullehan lähdettiin keskellä yötä siitä Tammerin ja Palokunnan välissä. Ja sitten siellä Punakylässä Savilinan tie, kun ylitettiin, oli maali ja se on vielä aika 32-47. Ja sitten sen jälkeen kiireesti teillä Lahtitehtaan hitti. Matti vieraili siinä monta kertaa, sitten Matti. Hän oli näitä kovia Yamahan miehiä. 66 on Marttilla tänään selkänumero. Martti kuului siihen ryhmään, jossa oli Jarno Saarinen, Tepi Länsivuori, Matti Salonen, Pentti Korhonen. Tässä on Martti Pesosen 256 Yamaha vuodelta 69. Ja Martti oli täällä mukana vuonna 67, 8, 9, 70 ja 71. Arieli, jotka ajaa tällä Arielilla, Pekan toisella pyörähämmöllä 500 ja Ytikkiä ja usein Mäkinen. Ja paljon 52-mallinen Arieli. Solistiteisikko, kolpakko ja solistiteisikossa soittavat Hannu Kahiluoto, Aki Välimäki, Paapulo Seppä, Antti Hietala, Olli Hostikka, Harri Miettunen. Keskeyttämään nämä miehet olivat jo siinä vaiheessa ottaneet sellaisen 500 metrin tauon, ja mitä tultiin aika lujaa. Mutta silloin tuossa Tenopeleen kentällä ja yleensä olivat turvallisuussyistä, ja silloin aika kauas myönnetty noin 50 metriä seurasta. Ja kun vaikka arvoilla ensimmäisen kerran tulisi noususta varana tuolla Tenopeleen kentälle, seuraava kierroksella kylkettävänä ei voi syyttää yleisöä. Näin kuvasti vaikka alkuun. Sivuun vähän.
samanlainen, millä mä otan ja... Näkökulma näkökulma.